Moikka. Täällä sitä ollaan taas sellaisen yön jälkeen aamulla 6 havahduttu isojen asioiden äärelle. Mulla on edelleen flunssa, mutta onneksi se on menossa jo poispäin. Mulle eilen illalla tuli sellainen tunne, kun mä olin menossa nukkumaan. Ihan yhtäkkiä se semmonen, vihdoinkin semmonen oivallus, että hetkinen, että minähän itse olen se rakkaus. Että minä luon sitä rakkautta, minulla on rakkautta, minä olen rakkaus ja minä niin kuin rakastan itseäni. Ja se oli ihan käsittämätön oivallus, kun se tuli niin suuren tunteen kanssa, että minähän se olen itse, minulle, itselleni, se rakkaus, mikä minun pitääkin nähdä. Niin pitkän matkan, 51 vuotta, mä oon tuntuu, että mä oon ollut se biljardipöydän pallo, joka pomppii. Pom, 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 onko tuossa tyypissä mulle rakkautta, sekö mulle antaa rakkautta. Ja sit sinne pesää ja kierit sieltä alakautta taas takaisin sinne pöydälle. Ja pom, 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 taas etsimään, että olisiko tossa nyt mulle rakkautta, tuoko sitä mulle antaa. Ja ei, ja pesää ja takaisin kentälle. Ja ihan tuli semmonen vertauskuva, että mä oon koko ikäni pomppinut siellä saakelin pöydällä. Ja aina on joutunut pettymään ja taas aloittaa uudestaan ja etsimään. Ja tää alkaa, kaikillahan meistä alkaa jo syntymästä, että kun me synnytään sieltä pehmeästä, turvallisesta kohdusta, kirkkaiden lamppujen alle, tämmöiseen alastomana siihen ja sitten on kovia ääniä ja meihin tartutaan kiinni ja meitä roikotetaan ylös alas ja mitataan ja punnitaan ja jotenkin ja sitten vanhemmatkin hylkää jossain vaiheessa, ne lähtee töihin ja sisarukset hylkää, niillä on omat menot ja sitten me ainakin muutettiin, kun mä olin pieni ja kouluikäinen. Me muutettiin tosi paljon. Mä sain aina olla tutustumassa uusiin ihmisiin ja hakemassa sitä hyväksyntää, että mihinkä porukkaan minä nyt sitten, mihin minut hyväksytään. Ei niin, että miten se olisi varmaan pitänyt tehdä, että kenet minä haluan minun elämääni, vaan niin päin, että kuka minut hyväksyy, niin sinne minä menen. Ja sinne minä olen pomppinut sillä biljardipöydällä koko ikäni, että tuollako vai tuolla vai tuoko vai kuka mua rakastaa. Ensimmäinen poikaystävä oli mustasukkainen, se kahlitsi, eristi, halusi omistaa, kunnes minä sitten tajusin, mistä on kyse ja erosin hänestä. Sitten tapasin aviomieheni, jonka kanssa alussa oli, kun lapset oli pieniä ja niin tuntui, että kyllä homma toimii. Mutta me vaan pyöritettiin näin jälkeenpäin katsottuna, me vaan pyöritettiin sitä lapsiperhearkea. Ei siinä nyt ollut sen kummemmin rakkaudesta kyse. 25 vuotta meni hänen kanssaan, kunnes minä sitten pystyin vihdoin, sain sellaisen rohkeuden erota hänestä, koska hän paljastui sitten ihmiseksi, joka manipuloi minua aika pahasti. Mutta senkin myönsin itselleni ihan vasta siinä loppuvaiheessa, että näin on päässyt käymään. Seuraava miesystävä tuntui olevan juuri sitä, mitä minä tarvitsin. Meillä oli pitkiä keskusteluita. Hän oli minusta oikeasti kiinnostunut, kyseli kaikkea mahdollista
Hän halusi tietää musta kaiken ja hän oli lempeä ja hän katsoi minua oikeasti silmiin ja hän oli niin kuin jotenkin kaikkea sitä turvaa, mitä minä hain, ja hän halusi nähdä ja hän halusi kuulla, mitä mulle kuuluu. Kunnes minä sitten tajusin, että hetkinen, että tämähän on läheisriippuvainen. Mutta sitten mä mietin siinä, mä olin jo jonkun verran tätä henkistä kehitystä tietämättäni siinä tehnyt. Ja tein päätöksen, että minä en nyt, että kun minä olen kaikki edelliset suhteet lopettanut, niin nyt mulle pitää tulla se kokemus, että minut jätetään. Ja sitten kun meillä vuoden verran meni ihan hirveän huonosti tämän miehen kanssa, niin sitten loppujen lopuksi hän sitten jätti minut tekstiviestillä. Eikä selitellyt mitään. Niin se tietenkin aiheutti sitten syvemmän henkisen kehityksen, jonka seurauksena irtisanouduin vakityöstä, jonka seurauksena pääsin vähäksi aikaa uusiin töihin, jossa tapasin kaksoisliekkini. Ja sitten kun hyvin lyhyen tuntemisen jälkeen hän blokkasi minut täysin. Samaan syssyyn tuli korona paheni ja tuli kaikki nämä sulut ja kaikki oli niin kuin yksi helvetin kevät siinä sitten, jolloin minä jouduin todella sukeltamaan syvälle itteeni. Siis itkin ja huusin ja raivosin ja itkin ja huusin ja raivosin ja mä olin niin kuin poikki. Ja sitten jossain vaiheessa kesän kuluessa niin alkoi aurinkokin välillä näyttäytymään mun elämässä, että no on tää nyt ihan kivaa. Ja no sitten niin kuin kaikki tietää, ketkä käytetään henkistä polkua läpi, niin sitten sieltä aina tulee jotain asioita, joita pitää käsitellä ja semmoista poukkoilemista tämä nyt on ollut tämä 2,5 vuotta. Ja nyt niin kuin tuntuu, että nyt niin kuin väännetään näitä viimeisiä niin kuin ruuveja niin tiukille, että mulla on ollut tämä asunto myynnissä 2,5 vuotta ja muutama viikko sitten välittäjä soitti, että olisi yksityisnäyttö, että tässä olisi ostajat nyt paikalla sitten tulossa katsomaan. Ja no he sitten kävi ja sitten ei kuulunut mitään ja sitten mä välittäjältä kyselin, että no mikä se lopputulos oli. Niin joo, he oli tosi kiinnostuneita, että he on sellainen aikuinen työssäkäyvä pariskunta ja he tykkäs kovasti, mutta he jäi miettimään. Ja se oli niin paha isku. Mä ajattelin jo etukäteen, että tässä nyt on sellainen riski, että jos ei tämä menekään kaupaksi, niin mä romaahan aivan täysin. No romahdin joo, mutta yllättävän nopeasti pääsin sieltä kuitenkin ylös, kun minä mietin, että kaikki kääntyy vielä parhain päin. Että tämmöinen monttu tässä nyt taas oli, joka oli pakko kokea ja käydä läpi ja itkeä ja pettyä ja nousta sieltä taas ja uskoa, että kyllä tämä etenee. Että nythän tässä kuitenkin oli jo valoa näkyvissä. Ja minä jatkoin kun ennen sitä näyttöä aloin tietysti vähän siivoamaan paikkoja vähän paremmin ja heittää roskiin tavaraa, niin jatkoin sitä hommaa, että nyt on vienyt jo monta muovikassillista roskia roskikseen ja sitten jotain kirpparille. Ja, mä sitten nousin niin kuin siitä silleen, että kyllä mä nyt kuitenkin jatkan tätä muuttamista, vaikkei mulla vielä ole niitä ostajia. Ja ruuvataan tätä. Sitten mun poika on ollut nyt armeijassa ja häneen en saa aina tietenkään yhteyttä ja sekin on opettanut sitä, että uskon nyt vaan, että sillä on kaikki hyvin, että pojalla on kaikki siellä hyvin, että hän vastaa sitten kun hän pystyy ja sitten olen myöskin ollut laittamatta koko ajan viestejä, että missä sinä olet ja miksi et vastaa ja haloo ja äiti täällä ja apua. Ei. Minä en ole enää lähtenyt siihen, vaan minä olen kasvattanut sitä omaa sisäistä uskoani ja rakkauttani siihen, että
kaikki järjestyy ja kaikki menee hyvin. Ja kaikki on mennyt hyvin ja poika kyllä vastaa aina kun hän pystyy. Hän kyllä aina jaksaa, ihana nuori mies äidilleen viestitellä, että kun ei täältä aina nyt niin vaan pääse vastaamaan. Että ja minä ymmärrän sen kyllä. Näinhän se menee. No nyt on sitten tytär ollut tässä, kun mä oon ollut kipeänä. Me ei olla nähty. Niin hän on jotenkin ottanut nyt ihan selkeästi etäisyyttä. Hän ei tahdo vastata viesteihin. ja enkä minä niitä hirveän monta ole laittanutkaan juuri sen takia, että jos hän nyt on sillä tuulella, että hän ei vastaa, niin ei se auta, että minä täällä raivoan ja tykitän viestejä. Ja soitinkin hänelle yksi päivä, mutta hän nyt ei ollut kauhean innokas puhumaan puhelimessa. No, sitten taas olen niin kuin käynyt vähän siellä pohjalla tämän asian kanssa, että rakastaako tämä mun lapsi mua ollenkaan, että jos sä niin kuin rakastat äitiä, niin et sä käyttäydy selle tolla lailla. Ja sitten mä sain taas itteni kiinni siitä ajatuksesta, että okei, nyt minä olen taas se pingispallo. Rakastaako minun lapseni minua? No entäs tämä toinen lapsi? Ja no mihinkäs minä nyt sitten menen? Ja sitten siinä kohtaa tuli jotenkin sen jälkeen se oivallus, että miten paljon mä oon tehnyt niin kuin itteni kanssa töitä. Miten rauhallinen mä pystyn olemaan näiden asioiden kanssa kuitenkin, kun mä ensin oon niitä omassa mielessäni vähän aikaa raivonnut ja itkenyt. Ei kaikki aina johdu minusta. Ei tämä minun tyttökään varmaan nyt minua niin kauheasti mieti. Hänellä on omiakin juttuja. Hän on ihan selkeästi tietoisempi kuin minä olen ollut tuossa iässä. Tai siis kun en mä ollut tietoinen ollenkaan tuossa iässä. Niin hän on. Ja hän myöskin haluaa itselleen omaa aikaa. Ja hän on tehnyt ennenkin tällaisia, että hänellä on ollut sellaisia aikoja, että hän on ottanut minun etäisyyttä. Mutta nyt minä annan hänen tehdä sen, enkä ahdistele, niin ainakin edellisen kerran, niin se aika oli paljon lyhyempi kuin mitä joskus ennen on ollut. Ja kun minä sallin, minä annan energian virrata, minä annan tämän rakkauden virrata ja uskon ja luotan, että kaikki käy vielä hyvin, niin kyllä kaikki käy vielä hyvin. Ja kun kaikki ei ole minun käsissäni, ei minulla ole niitä langanpätkiä, eikä tarvi ollakaan. En minä johda tätä orkesteria. Minä en omista minun lapsiani. Minä en omista minun vanhempiani, minun sisaruksiani. En minä omista yhtään ketään. Minulla on vain minä. Ja vihdoin minä olen se rakkaus. Tämä on jotain niin käsittämätöntä. Koko viime yön mä näin jotain ihan jotain sellaisia niin kuin moniulotteisia unia, että mä oikeasti tunsin ja kuulin ja mä menin jossakin, mä olin jossain myllyssä tai jossain tunnelissa ja välillä joku sanoo mulle jotain. Mä heräsinkin yöllä siihen, kun mulle sanottiin jotain. Harmi, että mä yhtään muista, mitä mulle sanottiin. Välillä mä näin ihan kirkkaita valoja ja se oli jotain ihan ihmeellistä. Ja nyt on tulossa tämä 11.11. porttipäivä. Eilen kuuntelin Tunnekukan videon aiheesta YouTubessa. Ja se avasi mulle kanssa niin kuin tosi paljon. Mä yritin sitä illalla kuunnella uudestaan, mutta nukahdin. Pitkä video, täynnä asiaa, ihan mieletön. Ja just se, että tässä nämä viimeiset vielä nämä asiat tulee niin kuin esiin. Ja jos niihin pystyy ihan syvällä rakkaudella vielä suhtautumaan, niin pääsee tästä 11.11 portista läpi. Ja että tässä jakautuu aikalinjat nyt, että ne, ketkä
ei tätä selvitä tätä jotenkin tätä asiaa tai tätä, että eivät pysty suhtautumaan rakkaudella asioihin vielä, niin ne jää sinne toiselle aikalinjalle. Ja ne, ketkä pystyy suhtautumaan rakkaudella, pääsevät asioissa eteenpäin. Tämä on aika jännä. Elämme jännittäviä hetkiä. No sitten mä nostin kortin tähän just äsken. Plarasin näitä aika pitkään, tuossa sekoittelin ja sitten kysyin tähän hetkeen. Ja sitten sain kortin ei. Totta kai. Eihän se nyt voi olla kyllä. Se pitää olla ensin ei. Mutta tämähän kävi niin järkeen tämä kortti. Tässä sanotaan näin. Tämä kortti kehottaa keskeyttämään tai vastaamaan kieltävästi. Jos myönnyt sellaiseen, joka ei ole sopusoinnussa sisimpäsi kanssa, uuvutat itsesi heittämällä aikaa ja energiaa hukkaan. Vastaa kyllä vain silloin, kun olet 100% varma asiastasi. Ellemme saa vastauksia etsiessämme selkeää opastusta, turhautuminen ei ole kaukana. Oikea ajoitus on kuitenkin oleellisen tärkeää. Selkeän opastuksen puute on jo itsessään opastusta. Ja senkin mä oon oppinut niin kantapään kautta kun voi vaan oppia. Että kun hengähtää, antaa asioiden mennä, niin kyllä ne aina ratkeaa. Ja ne ratkeaa paljon helpommin ja just silleen oikeinpäin ja ei aina ehkä juuri niin, miten itse on sen miettinyt, mutta kyllä ne ratkeaa. Jokainen kokee ajoittain kausia, joiden kuluessa ei tapahdu uusia asioita. Nämä odottelujaksot ovat tärkeitä kehon uudistumiselle ja uusien polkujen muodostumiselle. Niiden aikana maailmankaikkeus ryhtyy luomaan meitä varten erilaisia asioita. Kenenkään ei tarvitse jatkuvasti ponnistella raivatakseen itselleen tietä. Kun oikea hetki koittaa, kyllä-vastaus vie suurin harppauksin eteenpäin. Älä yritä pakottaa mitään tapahtumaan juuri nyt vain sen vuoksi, ettei vaihtoehtoja ole näköpiirissä. Vedä henkeä ja odota. Odottaminen on todellisuudessa hyvinkin tuottavaa työtä, sillä se valmistaa tarttumaan ripeästi toimeen oikean hetken koittaessa. Käytä odotusaika hyväksesi keräämällä voimia ja pohtimalla, mitä oikeasti haluat. Harkitse erilaisia vaihtoehtoja. Ei haittaa, vaikka vaihtoehdot vaikuttaisivat selkiyttymättömiltä. Odotusaika on lahja, jonka kuluessa voit keskittyä itseesi ja levätä. Kun kiire hellittää hetkeksi, sinulla on tilaisuus siivota kaikki tarpeeton pois tieltä ja valmistautua tulevaan. Kun on uusien asioiden aika, asiat selkiytyvät ja sinulla on riittävästi voimavaroja, tilaa ja halua sanoa kyllä. Pystyt tarttumaan toimeen nopeasti ja siirtymään pikavauhtia eteenpäin. Ja tämä on niinku sellainen, just niin kuin tähän hetkeen. Ja miten paljon mä oon opetellut sitä, kun mä oon vielä tulimerkkinen oinas ja mä oon joutunut näiden miessuhteiden kanssa esimerkiksi, niin mä oon joutunut olemaan tosi paljon maskuliinienergiassa, että tekemään asioita, jotta ne menee eteenpäin, että me päästään tästä tilanteesta tuohon, että kaikki sujuu ja menee ja ettei me jää junnaamaan johonkin riitatilanteeseen, niin jonkun pitää nyt vaan sitten myöntyä ja ottaa syyt niskoille, että me päästään eteenpäin. Kaikkea tällaista. Mutta nyt mä en pakota enää itteeni mihinkään. Ja esimerkiksi tämä odottaminen justiin niin, ja se, että miten asiat selkeytyy itsestään, niin mulle tuli tuossa mieleen sellainen yksinkertainen asia mun arjesta, että jos mulla on vaikka vapaapäivä, ja mä en tiedä mitä mä tekisin. Niin sit mä teen nykyään aina niin, että mä mietin hetken, että mitä sä nyt haluat tehdä. Haluat sä syödä hyvän aamupalan? Haluat sä käydä heti ulkona? Haluat sä soittaa jollekin? Haluat sä joogata? Laittaa kynttilöitä palaamaan? Mitä sä haluat tehdä? Ja mä ihan sen yhden hetken kerrallaan aina mietin, että mitäs mä nyt haluan. Mitä mä nyt just haluan. Ja sitten kun mä teen niin, mä en
mä en hätiköi, mulla ei ole päässä enää sellaista paniikkia, että hyvänä aikaa, että koko päivä vapaata ja ei ole mitään sovittuna ja ketä mä nyt näen ja ketä mä haluan nähdä ja mihin mä nyt haluan mennä ja mitä mä haluan tehdä, niin ei enää sellaista. Vaan ihan hetki kerrallaan. Sitten kun mä oon syönyt aamupalan ja sitten mä mietin taas, että no mitäs mä nyt sitten haluan tehdä seuraavaksi. Siitä se päivä lähtee. Kohta joku soittaa tai kohta mä lähden käymään jossakin ja se soljuu paljon mukavammin ja mulla on itselläni rauha ja armo ja usko ja rakkaus. Kaikki. Ihan mielettömän ihanaa päivää teille kaikille. Kiitos.